Joo. Kotia kohti. Kyllä on ollut passiivinen nyt. Ei voi muuta sanoa, että on kala ollut kuule passiivisella vielä. Kyllä se tämä helle nyt taittaa. En tiedä, pitäisikö ne ilta-aikaa nyt. Huomenna jos lähtis myöhemmin vähän. Pitää semmosen päivän, että 12.8 vai. Kyllä se nyt päivässä aika se tuntuu, että ei niinku aamu 8 ja 4 välillä, niin tuntuu, että se ei niinku. No kyllä se huomaakin tuolla, kun kuhijakki on täsmäjikannu, niin jumalattoman isoja kaaria, mutta ne käy vaan kahtomassa ja sanovat, että hei hei. Ja tuota, näin nikkästi. Mutta eiköhän se siitä katso huomenna, jos se iltavuoron tekisi ja koettaisi tehdä huomenna, niin tuon haaven kalastuksesta tekisi raaka jakso sitten puolen tunnin viiva tunnin mittaisen ja tuli kallota ei, niin tekikö kuitenkin semmosen raaka homman ja heitellä siinä vähän ja näin nikkästi. Ihan perussysteemit. Semmosen ajattelin sitten tähän niinku tähän venneeseen nyt modauksen vielä, että tämä penkki mikä mulla nyt täällä on, missä minä istun. Minä otan tämän pois ja tämän tilalle tullaan semmonen pyörivä penkki. Pyörivä venepenkki, että tässä minä joudun olemaan semmosessa aikana semmosessa selänpeille ottaa pitemmän peille tässä kun istuu, kun ei ole oikein niin kuin luonnollisen aseita, kun siinä on kuitenkin noissa pyörivässä penkissä sitten selkä nojaa. Ja se nimenomaan, että sitten se on pyörit, että minä pysyn näin. Nyt kun minä täsmäjikkaan, kun mulla on kaiko tuossa ja tästähän minä täsmäjikkailen tuosta puolta aina viehen ja näin, niin ei tarvitse kuin penkin kanssa kiääntyä ja sitten on korkeampi muutenkin tämä ajoasentokin. Ja nyt se on vähän semmonen epälooginen. Aika matalalla ja näin, niin semmosen ajattelin vielä tähän menneeseen laitella. Ja. Eipähän tässä mitään muuta ihmetä oo. Maata mullistavata. Onkas minä tämä muuten näyttelen? Mullahan on tämmönen nyt tullu. Kunhan se nyt saadaan irti tullut. Tuommoinen daivanjerkki. Daiva Pro Rex. Lazy Sadkö tämä oli, vai mikä tämä oli? Tuon näköinen jerkki. Kyllä tiellä nyt on kaiken näköistä hakipiä pempeleitä on, että eiköhän sitä jolla sua. Tuostahan nuo oli tuota naapuri sanoi, niin 13,5 kilon haaki ollut katiskassa. Ihan tuossa susimatalassa järven puolelle, mutta ihan niinku missä on vettä 0,5 metriä, niin ihmetyttää kyllä ihan, että miten se haaki kattuu näin lämpi. Luulisi, että se menee syvälle, mutta ei se niin välttämättä tie aina. Kyllä ne saattaa pyöriä noissa matalissakin jorpakossa, pikkukalan perässä. Eikä tässä pikkuhiljaa tässä körrytellä kotiin ja kohtiin ja laittaa sitten videolinjalle ja näin niitä. Siellähän tuossa yksi paikka, missä minä olin, mistä minä sain sen iso 5,1 kilon kuhan, niin siinä on saari aika lähellä. Niin. No on sitä joku parisattoa metriä, niin äijä rupeaa siltä saarista mulle huutamaan, että sä oot liian lähellä. Ensinnäkin se välimatka on semmoinen, että minä edes kuulu mitä se siltä helvetti huuti, niin tota piti mennä lähemmäskin, että mitään. Sitten se sanoi, että sä oot liian lähellä. No tää on höpöyttämätön.
oon hupsimatta perkele. Parissa metrin päässä on sun siitä saaresta, niin tota minä sanoin, että 100 metriä se taittaa rajaa olla, niin äijä sanoi, että niin on, tai sitten jos häiritsee, minä sitä vittu sota pollisit sitten, minä ainakin kalastan tässä ja sillä selee. Ei se soittanut niitä pollisia, mutta kuiten niin semmosia on niinku niin sanottuja pilikunnussijoita, että totta kai se niitä häiritsee siinä vaiheessa, kun sä rupeat niitä kaloja siltä vetämään ylös. Että kyllähän se varmaan rupeaa häiritsemään niin. Miten ei ole sillä katiskalla sanonut mitään, niin näistä soita vittu pollisit, saatana, minä en jaksa sinun kanssa teillä intoa. Niin, se on paras sannokki, soita vittu seriifi paikalle, jos on ahistunut. Minä en jaksa kaiken maailman vitun kengättömiä hippien kanssa teillä vientteillä järvillä, pitäis kalastunutkin. Mutta eipä se soittanut, että, tai en tiedä, onko voinut, se voinut soittakin, mutta poliisit on voinut sanoa, että otahan rusina ja menen nukkumaan, niin helvota. Semmottahan se nahtaa olla, joo. Here is the bridge. Tässä on silta. Tässäkin on tässä sillan alla kuhia joskus. Ahventa on tässä kanssa. Isompi takki ahventa, mutta ei on nyt ollut. Tällä hetkellä ollut, että minä tässä heinäkuun aikana, niin tässä pitää olla suoha ihan hyviä affenia. Katsotaan niitä jossain vaiheessa. Ja sittenhän on tuossa ensi kuun alussa 3-5.8. niin Pirkanmaan erämessut, oliko ne nyt Parkanossa, niin kahto Kennetistä Pirkanmaan erämessut, niin minä olen siellä VK-storen osastolla. Ne on toiset erämessut, ensimmäiset oli siellä. No missä ne nyt oli? Riihimäellä ja nyt on sitten tuossa yhdet erämessut Parkanossa. Jos en nyt pärin muista sitä paikan, niin, mutta kyllä se minusta muistaakseni Parkano oli Pirkanmaalla. Mutta netistä löytää, kun kirjoittaa, että Pirkanmaan erämessut, niin löytyy kyllä heti informaatiota. Ja siellä on sitten tavattavissa tuossa, jos porukka tulee juttu sille ja ostamaan mitä ostaakin. Tarvii vertikaali täsmäjikaasjuttuja tänään, niin sieltä saa kyllä vinkkejä sitten. Että siihen niin. Ja siitäkin pitää tosiaan se tehdään nyt ensin se haakin jakso raakana. Sitten pitää sitä täsmävertikaalista tehdä kasan raakan jakso ja kummastaa kaikista kalastusta voi aina se raakan jakson tehdä ja enempi ja vähempi vähän se kallasta sen. Kohta ollaan kotoa. Tästä aletta olla kotkot maisemissa, niin sanotusti perkele. Ei perkele. Kot maisemissa. Tuossa on hankkinut tuon Mikadonkin uuden haavin. Nyt on vähän isompi tuo. Isompi tuo entinen haavi, kun vois näyttää, että kun kalat ruppee isonemmin, voi kuhatti, niin ne kohta sovi helvetti haavi. Nyt sillä sopi isomman nikkalaa ylös, että
mutta se oli tosiaan niin. Se oli hienoja hetkiä, kun isoja kuhia onnisti tuota kuhan keskikokkoa kasvattamaan tuosta ja tuota. Mutta niihin on tosiaan niin jumalaton työ tehty niihin eteen, että 80-100 tuntia meni ensinnäkin, että minä löysin ne paikat. Löysin ne paikat ja seuraavat tunnit sitten niihin kalojen tänne suohan ylös sieltä. Kyllä minä siinä pitemmän aikaa olin niin nähnyt jo niitä isompia kaaria. Voin sanoa semmoisen vinkin antaa tässä, että mulla on tuossa yksi paikka ollut ja ei ole sama paikka, eri paikka, niin siellä on tuplasti, jos se 5,1 kilo oli iso kaari, niin siellä on sitten semmonen kaari, joka on niinku tuplasti sen kokoinen, mikä on se 5 kilon kaari, että arvioisin, että se kala on semmonen 8-9 kiloa. Voi olla enemmän niin, mutta se on vähintään 8 kilon porsas on uipi siellä. Minä olen kahdesti on sen nokaessa heilutellut tuota ikiä ja voitte uskoa, että rupesi eräänäkin kertana kuule sykee pikkusen nousemaan, kun se kaveri lähti sieltä nousemaan ylös. Ja kaveri lähti ja kaveri oli siinä jiki alla ja ihan niin kuin käsi rupesi tärimään sitä lyönnyt. Tai tiedä ihan mitä tahaa, mutta elää oo sinä jikin alla, please. Koska minun sydämeni ei kestä tätä pitkään, tätä leikkiä. Se on aika pitkään, kun se oli melkein ihan niin kuin sinä minun jikissä kiinni. Ja minä en tehnyt mitään, en yhtään liikettä. Muistakkee tämä ihmiset, jos te sitä täsmävertikaalia ootte ja teillä on iso kuha siellä, niin elikkä tehkö yhtä hätiköityä, niin että yhtä sua heilattu sitä miehettä. Se lähtee nimittäin saman tien se kuha pois. Vaikka äkkiseltään luulisi, että joo, että kun sitä heilatetta ja härkittä, niin se hyökkää siihen kiinni, mutta se ei tie. Se iso kuha ei käyttäyty ihan eri tavalla kuin tuommoinen pikku kuha tai hauki. Ja se ei niinku, se on joten niin viisas, joten niin se iso kuha, että se niinku ottaa silloin, kun se niinku se jiki tai syötti, mikä se onkaan, niin käyttäytyy niin kuin luonnonmukainen kala. Ei se luonnonmukainen kala sinne mitään äkkiliikkeitä rupea tekemään. Tai no varmaan te yrittää karkkua tietenkin, jos kuha yrittää syödä sen, mutta jostain syystä se ei ota semmosia äkkipemputuksia. Että minäkin olen ihan paikallaan tähän asti. Mutta sitten jos se ei kiinnostu siitä, se lähtee pois laskeutumaan. Sen jälkeen voi tehdä. Ensimmäinen mitä voi tehdä niin on, että nostaa metri ylemmästä, puoli metriä tai metri, niin nostaa ylemmästä jikiä ja kahtoo reagoppiko se siihen. Se saattaa joskus tehdä sen, että kun se lähtee pois, niin sä kun nostat sitä metri ylöspäin, niin se silloin, sille tulloin se isku vietti, se näkyy, että nyt tapahtuu jotta ja se kuha lähtee perään ja iskee kiinni. Tai, ja sitten, jos ei reagoi siihen mitenkään, kun sitä on nostettu se metri, puoli metriä ylös, niin sen jälkeen on värinvaihto. Mutta muuten ei minkäänlaisia äkkiliikkeitä. Korkeinta hyvin pientä väristystä. Mutta ei sen kummoisemmin. Mutta siinähän me nähdään sitten raakajaksossa, kun tehdään joku tunnin pätkä, niin katsotaan. Minä rupean siinä vaiheessa tekemään, kun minä löydän jotta valaamisi, jotta kaaria, niin niitä ruvetaan sitten katsomaan ja jännittämään, että mitä tapahtuu. On se mukava raakajakso, se on semmoinen iso mölly sitten. Iso kölli. Mutta eipä mulla tämän kummosempia. Metsi lähtee laittamaan tämän videon nyt ja jatkamaan muita hommia. Ja näin ikäästi. Ei muuta kuin.